pelaajia, jotta tämä kamppailu saadaan pian käyntiin. Ja siitä lähtee Simo Roija, avaa pelin. Tällä kertaa sinne pilkun tuntumaan. Tomas pääsee siitä puskemaan jatkopallosta Alamylmäki, mutta Rops puolustus selviää. Selviää säikähdyksellä. Paine kuitenkin jatkuu. Vuoteen Harra syöttö saa myös Rops valmentajana hieman kuumumaan tuolla omalla tontillaan, kun Ilves hyökkää. Alamylmäki lähtee laukumaan. Tällä kertaa sisäänpäin Tammisen kulma. Jälleen kerran tulee hyvin sinne vitosen viivoille. Tällä kertaa kuitenkin Taije Taivo siellä päineen välissä. Tamminen. Rannankarilta keskitystä ja siitä pääsee Ilves-pelaajat puskemaan. Nubissi suojaa siinä hyvin ja pudottaa pallon Järviselle. Hyvin pelataan nyt Alamylmän ja Nubissin kesken. Sitten Järvinen pääsee pommittamaan, mutta pommittaa kuitenkin yli Regeron vartioiman maalin. Järviselläkin ihan kohtalainen pommi on siihen kunnolla osuessaan. Matias Ojalan kanssa vaihdoin muutaman sanan, niin mies toivoi, että nimenomaan Heikkilä olisi hänen laidallaan tänään vastassa. Nyt avautuu Ilvekselle hyvin tilaa. Alamylmäki tulee keskikaistaa. Jatko ei kuitenkaan nää Tammista tavoita. Alamylmäki uudestaan. Katsoo sinne jo puolittain vetopaikkaa. Päättää pelata kuitenkin Tammiseen. Tammisen keskitys taka-alueelle. Nubissi! Tuomas Rannankari heittämään tätä. Lyhyenä pelataan. Sitten jatko maalille. Nubissi kokeilee siitä nopeasti kääntää. Lingman pyrkii laittamaan palloa pystyyn. Se tulee kuitenkin suoraan Diogo Tomasille. Ojala. Alamylmäki. Pääsee keskittämään ja siinä on paikka, mutta ei! Ei onnistu Iiro Järvinen puskemaan palloa maaliin. Niukasti ohi etuala kulman. Tässä nähdään kuinka mainiosti se tulee Iiro Järviselle siihen pilkun tuntumaan. Ilves ryhmitys, se on varsin tiiviin oloinen tuossa keskellä. Sieltä ei hevillä läpi pelata. Nyt kuitenkin tullaan. Heikkilä jatkaa hyvin Taivolle. Taivo keskitys maalille. Siinä hieman lukee väärin pallon lentoradan Johannes Luukkanen. Brassipeluri Agnaldo Pintoren Moraes Junior, joka vielä toistaiseksi on loukkaantuneiden kirjo. Kuote. Kokko. Kokko ei siinä onnistu palloa suojaamaan. Alamylmäki riistää oikealla kaistalla, painaa Eero Tamminen aivan vapajana ja nyt on paikka iskeä. Ei mene ensimmäisestä eikä mene toisesta. Taivolta pysty palloa. Rannankari pudottaa se siihen vaaralliselle sektorille, mutta onko sillä sitten Siira, joka ennättää siinä ennen Lingmania? Ojala jatkaa hyvin Nubissille. Ja sitten on avautumassa Alamylmäelle paikkaa.
Regero on kuitenkin lukenut tämän tilanteen ja tullut valmiiksi 16 viivalle vasta. Kokko ennätä tuohon hyökkäykseen mukaan. Heikkilä suojaa palloa Alamylmäältä. Pääsee etenemään ja hienot kikat siitä on jalalta. Nyt on Heikkilä paikka, mutta veto jää siinä piippi. Okkonen jatkaa ylöspäin, roihaa tavoittelee, mutta rannankari tulee väliin. Järvinen, Alamylmäki, Järvinen. Nyt on hyvän näköinen hyökkäys. Tamminen, toinen paikka tähän otteluun, mutta kevyt laukaus. Se ratkaisi maalillaan Tepsin liiga nousun. Nyt Ilveksen kulma tulee taka-alueelle. Nubissi ja siellä Conner kerran pelastaa. Pelastaa maali viivoilta. Siinä oli ottelun paras maalintekopaikka ja Regero joutuu myös hikikarpaloitaan pyyhkimään omalta otsaltaan. Ja vääristää pallon. Ei lähde siinä laukomaan ja näin Rops pääsee väliin. Kokko. Nyt tuli se nopean hyökkäyksen paikkaa. Kokko edelleen pallossa. Järvenpää kääntää vielä maalille ja siellä on! Rovaniemen palloseura siirtyy 1-0 johtoon Lassi Järvenpään toimesta. 79 peliminuuttia on pelattu Rovaniemen keskuskentällä, kun avausmaali syntyy. Hieman onnekkaana hyökkäyksen päätteeksi. Roiha. Roiha kääntää maalille ja siihen on avautua Heikkilälle paikkaa. Pallo Nubissilta. Kuote menettää pallon vierasjoukkueelle, mutta ei onnistu Ilves pitämään pallon hallussaan. Kokko, Lingman kääntää keskustaan, lähtee laukomaan, mutta niukasti menee yli maalin. Hetkellä sinne Rops päätyy. Taisteluvoima ei tällä kertaa Ilveksellä riitä. Rops pääsee hyökkäämään vastaan. Lingman odottaa Järvenpään mukana. Nyt hakee Lingman hyvin tämän paikan. Ja sitten Lingman kentän pintaan. Ja Gestranius näyttää rangaistuspotkua. Matias Gestranius näyttää rangaistuspotkua ja siitä myöskin kortti nousee. Tästä lähtee kauden ensimmäinen Ropsin otteluissa vieletty rangaistuspotku ja Lingman laittaa sen maaliin. Kauden neljäs täysosuma Lukas Lingmanille ja Rops varmistelee 3 sarjapistettään 2-0. Ja siinä purkautuu myös nuorelta mieheltä tunteita katsomon puolelle. Vähin. Tässä ottelun avausmaalin tekijä Lassi Järvenpää. Ja näin viheltää Matias Gestraniuksen pilli. Rops voittaa
tämän keskiviikkoillan kamppailun Ilvestä vastaan lukemin 2-0.